Dog is between sites. Jos mä pääsen sen sakun luokse, niin... one in A, peeking from A door. Peeking from A door. Stay behind me! I'm in A. Dead. You can play the A. No, I can't. There's one in front of me. Most in front of me. I'm gonna plant. Vittu Monty on OP. Meinasi. En painanut. Se meni Mousy. Pelasin mun teille soolo kue. Mä otan defu tähän hei. Juu, mä tapas Mouke, mena. On se kato men... Mä oon B sisällä. Yeah. I'm in karaoke. I'm in the other side. I'm in karaoke. You're in instant bandit. Yeah, I'm in. Up on. Both down, downstairs. Both downstairs. No. In the room. Molemmat tees. Fun. Hey. One in the room, one was. I killed the room. Diffuser is online and active. Just try play time, guys. No vai olla. Mä sai se. Mä kävin pihalla. Ene Kisha. Keissä se yks downis. Se on down Kisha. Ash is... I killed Ash. There's one injured. I got two from Geisha. And I killed the Ash. You killed Glass. Oh yeah, Glass I mean. Onks se siin? Hava. Juu, ne breachas Dragoni. Dragon. Mä sain, I got one from Dragon. Four remaining. Nois shotte. That was a sick shot. Nimestä oli ihan komia shotte. Kyllä vaan random. Oh, toi kyllä aika helvetin randomi shotte. Go babe! Yeet! Jyt! By the way. Meillä miettää se defu tol... Capital taas. Last hill. You guys west main? Kitchen. Jäkä kitchen. They're a maestro. The diffuser is been recovered. Plan. Cover me, there's someone upstairs. Main stairs and blue. Bomb diffusion initiated. Protect the diffuser. I got there for Mars. He's in on mirror window. So Venus, yeah, so I won. Pushing glass. He pushed outside. He's outside. Oh. I was just the bait. Ah, mulla ei enää päin. Päin soi siinä. You have dropped the diffuser. Huh? The diffuser is now secured. That's Kaid. Tää on niillä jotain kamerat täällä lopulla. You located a bomb. These at the back stairs. No longer in your possession. Otetaan koko ajan. Niillä ei oo miraa. The diffuser is... Olisiko tää plantti tohon? Teidi kuole. Anti men. Anti men. Bomb has been located. Four last stop standing. Mis? Diffuser is online and active.
Reloading, cover me. Pahatka pitää, niin meillä on hätsi. Mennä. Avaa hätsi. Mennä main hätsi, pala. Ollaan Andres. Tai sieppäin mä se kuuli. Op 4 eliminated. Where did he kill you? Watch out, castle is somewhere over there. He can see you. Castle is in meeting. Castle is shooting out of the meeting. Oh, se free fire. Tosi kehtä jäätöä. Tule meistä nyt. Down to one on the stairs. Vittu mä perunoitti siitä. Pikkuinen häsli. Ole. Brändi tätä trick. You have located a bomb. One on the stairs. I got the main stairs. I'm inside. I got. Four last stop standing. En tiedä vikasta. Alapuolella heti se nelosa, mutta sä ajat henkiä. Holy shit. Lähden. Jos haluat piikat sen. Downissa, wow. Sofia. Juu, nois. Mä voin kattoo kameroit. Meno. Ja mä heitä sen kanssa avulla. Juu, heitä. Mä plänttää, mä koittaa plänttää. Nice, kyllä se kuoli. Mun työ vie Cesari vereillä. Misä? Hätsilö. Varokaa hätsiä. Ai hyvä näkös. Joo. Nyt menee hätsillä kyllä varmaan. Niin menee hipona, meni hätsillä päin. Okei. Jo serverit on tyhjät. Ne menee hätsään. Montikin lähti menee. Joo. Mun työ sit lopeilu. Karake. Ipana puole. Monti ja sieltä rappusikko.